5, 4, 3, 2, 1. Ja 5, nyppy vasen täys 5, vasen täys miinus 5 ja oikee K. 5, vasen eri plus yli pitkä, 5, oikee täys miinus 3, vasen täys miinus 7, oikee täys miinus ja vasen eri plus pitkä. Ja kirraa eriksi lopussa. 7. Oikee täys miinus. Ja oikee eri plus pidä. Ja vasen eri. 5. Oikee K. Siis oikee K. Ja vasen täys miinus yli. 8. Oikee eri plus. Ja nyppy 5. Vasen täys miinus yli. Oikee täys 150, oikee eri plus jarru ja vasen K 5 alas kaide. Vasen eri plus pitkä ja nyppy vasen täys 120, oikee täys miinus yli ja vasen täys 7, nyppy 3 oikee K. 120. Vasen täys. 100. Oikee eri plus. Ja vasen eri plus yli pitkä. Ja nyppy oikee eri pitkä. 3. Vasen oikee eri. Ja vasen eri plus 5 ja nyppy 5 merkki vasen nopee. Ja nyppy oikee eri plus pitkä. 5 vasen täys yli. 7 oikee täys miinus 5 pidä ja vasen täys miinus 5. Ja oikee eri plus 5. Nyppy täys 100. Ja nyppy 5 vasen eri plus 150, vasen täys 300 ja asfaltille, ja risteys vasen nopee asfalttia, jakaja keskellä ajaa ulkokaista. Kahdeksan ja oikee nopee soralle 100. Risteys vasen hidas. 8. Nyppy täys 300. Lyhyt vasen ja oikee K. Mikä tämä oli? Vasen ja oikee K. 7. Oikee vasen eri plus yli. 5. Ja vasen eri. 5, oikee eri, 8, vasen oikee täys miinus pitkä, 100, vasen täys miinus, siis vasen täys miinus 120, vasen eri plus kirraa, ja oikee täys, 250, vasen täys, 220, oikee eri plus yli, 100 ja vasen eri, siis vasen eri, 100, oikee täys miinus yli, 100, oikee täys miinus yli, 150 ja risteys oikee K paali. 5, vasen eri. Ja nyppy oikee eri plus 8, vasen täys miinus 5 ja vasen eri yli 250. Oikee täys miinus yli pitkä. 200, vasen täys miinus 150 ja
nyppy 7, vasen täys miinus yli. 5. Ja oikee täys yli. 200. Oikee eri plus 5. Ja vasen eri. Siis vasen eri. 150. Oikee täys yli. 200. Ja vasen K. 150. Vasen eri plus 5. Oikee täys 200. Oikee täys miinus 7. Ja vasen eri plus yli paali. Ja oikee täys yli kahden nypyn 100. Ja oikee vasen eri plus 200. Oikee eri yli. Siis oikee eri yli 7. Vasen täys yli 200. Ja nyppy täys 100. Vasen oikee täys miinus yli. Ja nyppy oikee täys 150. Vasen täys miinus 5. Oikee täys miinus 7. Ja nyppy oikee eri plussa 8. Vasen täys. Ja nyppy 8 oikee täys miinus yli 7. Oikee täys miinus 5. Ja vasen täys yli 5. Nyppy oikee eri. Ja vasen täys. Joo, vasen täys miinus yli 5 ja oikee vasen täys miinus yli pitkä ja maali vasen K. Vähän tuli silmille se yksi oikee. Joo se. Mä ymmärsin, että mä väärin sen näitäkin.